Tiiran tien kotistudiolta ehtoota pöytään tamperelaisittain. Morjesta morjesta, taas pitkästä aikaa. Tänään videon aiheena on sponsorointi, hienosti sanottuna, tai sitten tukeminen, tuki, tälle kansankielellä sanottuna. Eli parilla sanalla tässä käyn läpi omia sponsoreita ja tukijoita tässä urheiluuran varrella. Valmistaudun päivään aiheeseen miettimällä hieman, että mitä tukijoita mulla on ollut niin kuin viime aikoina tai sitten kauan aikaa sitten 95 aloitin juoksun, niin ehkä noin 2000-luvun alusta alkaen, kun Parkanon urheilla edustin, niin ketä tukijoita mulla on ollut. Sain listattua aika monta, itse asiassa paidassakin näkyy ne, mitä mulla silloin oli ja minne tukea saa ja tämmöisen painatin. Ja koitin vähän sitä näkyvyyttä sitten saada näille muutamille tukijoille. Samalla löysin sitten pilvipalvelusta myös tämmöisen sponsorihakemuksen, minkä olen ilmeisesti 2005 talvella tehnyt. Laitan sen tähän näin. Siinä tosiaan luen sen, että siinä ikä 26V, Miika Parkanon urheilijat, valmentaja Antero Liukkonen. Kerron itsestäni, että olen asunut Tansaniassa ja lukiosta on valmistunut 1998 ja 2004 valmistuin Jyväskylän yliopistosta yhteiskuntapolitiikasta ja sitten sponsoreita vähän niin mainostaakseni, että painostan tällä hetkellä voimakkaasti urheiluun. Tarkoituksena oli juosta kesällä 2004 hyvin, mikä teinkin. Syksyllä olen ollut töissä opintotukikeskuksessa, eli kun valmistuin yhteiskuntapolitiikasta silloin, niin pääsin opintotukikeskuksen eli Kelalle töihin sillä hetkellä. Sitten jatkui, että uusimpina kuulumisina ovat kilpailuni Frankfurtin maratonilla, missä sijoituin siellä 18 ajalla 2:26:48. Sponsori tulee suuren tarpeeseen erityisesti etelän leirien kohdalla. Lähden joulukuun 18. päivä Espanjan 3 viikoksi harjoittelemaan. Torrevia oli se paikka ja toinen leiri on mahdollisesti maalis-huhtikuussa Italiassa Suomen liukkaiden kelien aikaan. Lisäksi urheilussa kuluu rahaa kilpailuihin ja varusteisiin. Eli toin tällä tavalla esille omat suunnitelmat ja sitten sitä, että vähän mihinkä se sponsoritukea tarvitsen. Tein tämän tälleen niin kuin ilmeisesti tämmöisen niin kuin tämän näköisenä ja tuossa oli oma kuva Dublinin maratonilta 2002 suunnilleen ja siinä on yhteystiedot ja olen kiitollinen tähän asti sille tukijoilleni ja toivon, että yhteistyö jatkuu edelleen. Ja sitten tosiaan toisessa kohdassa sitten täällä näkyy oma kehittyminen matkoilla 800-maraton. Siinä on 2002, 3 ja 4 niin kuin rinnakkain laitettu. 800 metrillä niin 800 mennyt 2:02:01:59. Sitten 4:08:47:00 eli kehitystä. 9 minuuttia 8:50:08:35 3 tonnilla selkeitä parannuksia. 5 tonnilla 15:26:15:19 ja 14:40 tosiaan vuonna 2004. Sitten kymppikin parani 34-22, 32-35 ja 31-16. Myös hyvin parani, kehitty. Puolimaraton 1-14, 1-13, 1-09-11 vuonna 2004. Ja maraton sitten Dublinissa 2-46 vuonna 2002 ja 2004 sitten 2-26 Frankfurtissa. Että se parani sen 20 minuuttia ja pari vuotta oli väliä, mutta siinä 2003 ilmeisesti maratonia juossu. Sitten täällä on maininnut, että SM-hallitilastoissa olen 3 tonnilla 8:33 ajalla 8. Sitten jo ulkoradalla 14:40:64 ajalla 5 tonnilla 17. Kympillä 31:16:19. Puolimaratonilla 20. ajalla 1:09:11. Tämä oli Satakunnan piirin ennätys. Ja maratonin tosiaan tämä 2:26. Sitten Parkanon urheilijoiden kauden päättäjät ovat marraskuun 12. päivä. Jos haluatte tukea minua siellä, tervetuloa.
Ja sitten tätä, jos haluatte tukea seuran kautta, sekin onnistuu. Tässä on tilinumero ja sitten tilastopajasta löytyy minun tietoja. Tämmöistä ei sitten ilmeisesti ole sitten antanut ainakin muutamille tukijoille. Paidassa on ensimmäisenä tämä Eurohamsteri. Olin siinä tämmöinen sekatavarakauppa, olin siellä töissä 3 kesänä lukioaikoina. Sain sieltä tukea, löytyi tämmöinen sponsorointisopimuskin itse asiassa koneelta. Olen tehnyt Eurohamsteri Kimmo Kyöstin kanssa tämmöisen sopimuksen 1 000 eurosta. Eurohamsterin näkyvyys Miika Takalan kilpailuissa harjoitus ja kilpailukaudella 2005-2006. Urheilija vastaa logojen painotuksesta ja niiden näkyvyydestä kilpailuasuissa. Tätä sopimusta on tehnyt kaksi kappaletta. Ilmeisesti allekirjoitti ja annoin sitten Kimmo Kyöstille oman kappaleen. Ja täällä on sitten Miikasta kuva, tämä paita päällä, Yrjö Pesonen, kova nimi siihen aikaan, maratonari samassa kuvassa. Niin tämmöisen olin mahdollisesti tämän Eurohamsterin kanssa tämmöisen sponsorointisopimuksen tehnyt. Parkanon urheilijoissa vaikutti silloin puheenjohtajana Matti Ahonen, maanviljelijä, innokas urheilumies eläkkeellä ollessaan, niin Parkanon urheilijoita käytännössä yleisurheilujaostoa pyöritti ja hän myös hankki mulle näitä tukijoita. Yksi oli tämä ikallisten Parkanon puhelin, yksi oli tämä osuuspankki ja sitten tämän Intersportin itse kävin siitä Kesportin, siis kävin Parkanosta kysymässä ja sain sitten jonkun tuen ehkä muutamana vuonna. Tämä osuuspankki, ikallisten Parkanon puhelin ja Leppäkosken sähkö, ne oli semmoisia käytännössä 1 vuoden. Kerran sain sen tuen, onko se 500 000 tonnia. Sen jälkeen en enää useampana vuonna saanut, mutta kyllä niin kuin suureen apuun tuli. Sain niitä eteläleirejä maksettua, urheiluvälineitä ja muita hankittua. Mutta nämä oli niin Parkanon urheilijoiden aikoihin mun tukijoita vuoteen 2006 asti, kunnes vaihdoin IKU:hun. Ja täytyy myös Parkanon urheilusta mainita, että sain sielläkin seuran kautta tukea ainakin matkakuluja ja osallistusmaksuja ja tietysti jos olisi joku hotelli SM-maastosta jossakin ollut, niin ne sai ja tälleen niin kuluja korvattiin samalla tavalla niin kuin JK sitten myöhemmin. Huomioon tähän vielä, että käytännössä joka kesä olin kesätöissä lukioaikana ja sitten myöhemmin tulin Alkio-opistolle opiskelemaan avoimia yliopisto-opintoja ja sitten 2000-luvun alusta yliopistoon, niin olin tosiaan kesätöissä, eli sitä kautta eniten niin kuin rahoitin opiskelua. Olin täällä sekatavarahamsterissa, sekatavarakaupassa niin töissä, sitten olin Kaluste Ojalalla, uudekaluliikkeessä, sitten sitä ennen Parkanossa muun muassa lukioaikana myin mansikoita 4H-kerholle. Yliopistoaikoina olin harjoittelussa TE-keskuksessa yhtenä kesänä ja sitten keksin nämä tulkin työt, osasin swahilin kielen, niin tulkin töitä ja käännöksiä sitten tein muistaakseni yhteensä 7 vuotta, että oli tavallaan niin kuin siinä opintojen ohella koko aika mukana, ei niin kuin sponsoreita, mutta taloudellisia asioita nämä kuitenkin. 2007 vuodesta alkaen tosiaan edustin sitten JK:ta. Se muuttui silleen, että seura tuki tavallaan menestykseen ja tämmöisen kautta, eli kun teki luokkatuloksen tai pärjäs SM-kisoissa, niin valmennustukea sitä mukaan tuli, eli seura oli edelleenkin ehkä rahallisesti se suurin tuki, ja sponsoriksi voisi kutsua. Sen lisäksi mulla oli omia tukijoita, kirjapaino S oli hetken aikaa, sain sieltä vähän muun muassa hierontoja ja tämmöisiä niin kuin laskutettua. Ja otan tuosta vielä ja joskus painankin ja tätä niin kuin tällä tavalla toi sitten näkyvyyttä heille. Sitten voisin laskettua hiirojatkin omiksi tukijoiksi. Välillä on saanut vähän alennusta tai jotakin sarjakortteja, jos on ostanut, niin vähän alennuksella. Eikä nämä hiirojatkin kyllä on sen puolesta tämmöistä tukea niin kuin urheilijalle tarjonnut muun muassa Taipaleen Timo, joka nyt on eläkkeellä, mutta monta vuotta kävi hänellä. Sitten viimeisimpänä on tämä Sykle Centerin
Tomi Kanto kautta Tempo Running Storen tämmöinen omistaja, niin sen kautta näitä lenkkareita saanut parit tässä viime syksyn aikana, niin ehkä nyt tukijaksikin voisi hänet laskea. Sitten onko se sponsori, jos Kela sponsoroi, en nyt tiedä, opintotukea maksaa ja se on työttömänä, niin työttömyysetuutta. Ja siitä tietysti asumislisää ja tämmöistä niin kuin olen niin urani aikana saanut tietenkin opiskelu ensisijaisesti, mutta kun tavallaan puoliammattilainenkin olin jossakin vaiheessa, niin omalta osaltaan nyt myös mahdollisti tämän, niin kuin, tämän urheilun panostamisen. En nyt sanoisi, että sponsorit vai Kelaa, mutta vähän sinne päin kuitenkin. Mitä ajatuksia sussa herätti tämä sponsori kautta tukija aiheinen video? Kommentoi tonne. Ehkä sen voisi mainita, että aika harva urheilija, yleisurheilija varsinkaan niin ammatikseen tekee. Muutamiakin löytyy onneksi. Suurin osa uskoisin on tämmöistä, niin kuin, että urheilija panostaa reenaa, saa vähän tukea seuralta, ehkä joltakin yritykseltä. Useimmiten ehkä semmoiselta, mihinkä niin kuin, on joku kontakti. Usein varmaan vanhempien kautta, jos on nuori henkilö kyseessä. Itse kävin esimerkiksi Parkanossa suoraan Kesporista kysymässäkin. Välillä tuotti tulosta, eli jos vaan kehtaa kysyä, niin kyllä sitä varmaan yrityksessä tai jostakin liikkeessä saattaa pientä tukea tulla. Että tämmöistä niin kuin vinkkiä ehkä voisi nuoremmille antaa. Olennaista ei ole tietenkään se, että on niin kuin rintapielet täynnä sponsoreita ja näin poispäin, vaan että pystyisi sitä urheilua tekemään. Tämä on tämä JK-paita. Seuralla on omat tukijat, ne näkyy tässä näin. Ja seura tietysti maksaa sitten taas valmennustukea sen menestyksen perusteella niin kuin urheilijalle. Tosiaan sponsorit ja tukijat on tosi tärkeitä urheilijalle. Hiihto on tietysti kalliimpi kuin esimerkiksi juoksu. Juoksussa tarvii lenkkarit, vaatteet. Ja kyllä niinkin sitä rahaa saa uppoamaan, jos se satanen tai vähän enemmän maksaa yhdet lenkkarit ja niitä menee paljon vuoden aikana. Yksi minkä tässä vielä tuon esiin on toi urheilushoppi, eli Antero Alakorpi. Hän kiertää yleisurheilukisoja ja hänen kauttaan myös vähän saanut tosiaan alennusta tai edullisesti näitä Adidaksen tuotteita silloin 2008 ja sitten sitä eteenpäin, että voisin sanoa, että hänkin on ollut sitten vähän niin kuin tukija tosiaan näiden urheiluvälineiden kautta. Jos joku yrityksen tai jonkun firman ihminen katsoo tämän, niin voi sanoa, että se on kyllä menee aina hyvään tarkoitukseen, jos jotakin nuorta urheilijaa tai vanhempaa tukee. Se, että tuoko sitä niin kuin, tälleen, niin kuin firmaalle takaisin sitten jotakin tämmöistä niin kuin tilauksia tai näkyvyyttä, niin ehkä jossakin määrin. Ehkä se kuitenkin on tämmöistä hyvän tekeväisyyttä urheilu hyväksi, mitä sponsori tekee. Päättääkö hän pois sponsorista koko seuraa vai sitten yksittäistä urheilijaa, niin on vähän varmaan niin firmasta tai yrityksestä kiinni. Omalla kohdalla on ollut tosiaan muutamia tukijoita ja on mahdollistanut sen, että puoliammattilaisestikin mahdollisesti jossain vaiheessa pystyin urheilemaan ja nyt sitten kohta 45 vuotta muistelen vanhoja. Mutta tällainen video tällä kertaa ja meikäläinen lähtee kohta saunomaan. Moi moi! Ai niin, vielä loppukevennyksenä. Mikä on tää Pandan konvehtilaatikko täällä? No, tässä on tämän joulun urakka. Ei ole Panda sponsoroinut ihan kaupasta. Anne kävi ostamassa. Ehkä noista jokunen laatikko nekin saadaan syödä. Huomenna muuten joulukuun ensimmäinen päiväkin, että ehkä kalenterin lukun lisäksi saa suklaatakin syödä. Moi!